toch in de problemen bijna. Miller. En nu de rust. Natuurlijk naar links. Speel het uit. Hou balbezit. Dan het doelpunt van Miller. Ik maak hem vooral verder af. De 3-2 met het tumult dat erop volgde. En zo een wedstrijd die eindigt in mineur. En nu dan. Janssens. 4-2. Janssens kaatsen, daar is Jensen. Nu dan! Kuultiin, että todellinen ikitaistelija Sakari Saarisen ilma tänään. Joni Aho palloa pystyyn, Lehtosta tavoitelle Henrik. Poissa myös Osinacci, Koponen, Kauppi, Neulanen, Dua, Valakar Diallolla siis pelikielto, Aleksi Laiho siinä. Ja pelattuna Baanen pitkä avaus, pallo tulee Granudille, sen jälkeen Tabe menettää pallon. Jonkkeelle, Jonkke syöttää Furuholmille, Furuholm 18 maalimies hakee 19. Furuholm edelleen. Oi kun Furuholmilla on hyvä yritys. Thank you.
Gevaarlijk, dat voel je nu al aankomen. Vezolo is daar ook. Ingreep van Yassin. Janssens, nuttige ingreep, maar daar is Bruls. Een buiten gegleden